ties no olette varmaan kattonut sen meidän Brain Blaster, tai siis Brain Burnerin, niin sen haasteen. Mutta tällä kertaa me syödään mäkkäriketsuppia. Siis tällainen puoli tätä. Tuossa on 12 milligrammaa. Tai 14 grammaa. Niin, mutta me käytiin, mun äiti haki mäkkäristä ruokaa, niin sit se toi tätä ketsuppia, niin tuli vaan mieleen. Niin. Meillä on tässä vähän Coca-Colaa. Coca-Cola auttaa, että ja sitten me sylketään tänne sisälle. Niin. Noniin. Ja nyt mene! Tehdäänkö just vedä selvä? Mä vedän eka. Mä hirveän paljon kestä. Näin, nyt mene. Paljalteen mä en kestä ketsuppia hirveästi. Sopiks, et mä syösit puolet? Hyi. Kattominenkin on jo. Avoin yhä. Kattominenkin vaan. Ei Katti kokeilla. Tani. Kattokaa. Hyi. Voitte vaan kuvitella minkälaista multa tulee. Mä syösin vaan puolet. Joo. No, kokista. Hei. No näin, kokis auttaa koko ajan. Herra vaan. Herra. Täällä kuva. Mä vedän vähän tukasta väliin. Joo. Tossa Vedät mä loput. Vetä! Vedä! Saat karkki vielä. Onks sulla? 5. Tai sit 0. Vedä loput! Slogi! Ja toissa me lopetetaan se meidän ketchupin haisteen. Ja moikka!